iltaa Krakova. Täällä me nyt sitten asumme ensi yönä. Vaatukohan me kaikki kamat edes tänne huoneeseen, tää on aika pieni, mutta ihan sympaattinen. Tosin sitten täällä käytävällä on tällaiset lokerot, jotka on sitä varten, että voi jättää laukun säilytykseen, jos kirjautuu aikaisemmin. Meillähän on siis iltalento. Me oltiin ajateltu, että hieno voidaan jättää tänne laukut päiväksi, mutta ei meidän matkalaukku kyllä mahdu tämmöiseen komeroon. Ja täällä ei ole mikäännäköistä respaa tai muuta, mihin voisi jättää. Mutta toisaalta meidän laukku on niin painava, että ei se varmaan kukaan edes varasta, vaikka se jättäisi vaan lojuu käytävälle. Kerronpa vielä vinkiksi yhden jutun. Tänne tultiin 3 ovikoodin läpi. Kaikkiin oviin on eri koodi, etuoveen ja sitten tänne tämän varsinaisen talon oveen. Ja sitten vielä tänne hostellin sisäänkäyntioveen. Ja sitten 4. koodi on se, millä saa avaimet täältä boksista. Se meni hetken aikaa oivalta, että miten tämä niinku toimii. Ohi sanoi, että aseta koodi ja sitten painat mustasta kahvasta ja vedät itsesi päin. Sitten mietin, että mihin se koodi tulee. Täältä painelee. Vähän aikaa pyörittelin, niin sitten tajusin, että täältä tämmöinen luukku aukenee. Sitten laitetaan tähän se koodi. Se muuten ei ole tämä koodi, koska mä tietenkin sekoitin tämän. Ja sitten painetaan toi nappi alas, joka oli ihan järkyttävän tiukka. Ja samalla sitten vedetään tämä auki. Nyt en näytä, koska en vitsi paljastaa sitä oikeaa koodia. Ja siellä sisällä oli avaimet odottamassa. Täältä löytyy suihkuhuone, tämä hostelli. Niin on siis siellä tuolla, eikä huomasittekin, ettei tuonne meidän huoneeseen oikein mahdu kylppäri. Pesuaineet on ihan hillitön määrä. Et varmaankin ihan vapaasti käytettävissä, ellei täällä sitten joku asu pidempiaikaisesti, enpä tiedä. Niin ainakin ihan tolkuton määrä. Mutta tässä on suihku. Mutta se ruvetaan takaisin. Tässä on toinen suihku. Tämäkin on aika mielenkiintoista, että mitäs jos joku eri seurueen jäsenet käyvät yhtä aikaa suihkussa, kun tässä on tämä yhteinen pukeutumistila. Mutta eipä se meitä haittaa. Vieressä näkee vielä toinenkin suihkuhuone. Lasioviratkaisu. Sitten on vessa. Ja joku voi mennä tuosta sitten kakille, kun toinen on täällä lasioven takana suihkussa. No ei, mä luulen, että ehkä sen tulee kuitenkin laitettua sitten lukkoon, jolloin vessa ei ole sitten käytössä. WC-tila. Täällä on näköjään 2 vessakoppia. Ei kauhean ihmeelliset, mutta ihan ok. Eli talossa on siis 3 vessaa ja 3 suihkua. Ennen haisee pikkusen homeelle, tai tuossa keskimmäisessä suihkussa itse asiassa haisi. Huoneessa ei onneksi. Täällä on joku oleskelutila. Eli tällä hetkellä varmaan ketään muita paikalla. En tiedä, onko asumassakaan vai siellä, kun me pitää tämä koko kämppä. Sitten on... Ahaa, täällä on nyt, onko täällä nyt niitä puuttuja aamiaismuroja? Joo, siis joku olikin maininnut arvosteluissa, että täällä on jotain teetä ja kahvia ja... Ei, näin on kakao, ei tossa ollut. Ja tuolla on muroja. En kyllä välitä, mutta jos joku haluaa, niin... Semmoisiakin on saatavilla. Sitten tämä on aika ehkä vaatimaton tämä illanlevy tässä. Katsotaan, onko täällä vielä muita. Sitten tuolla on kyllä mikro ja jääkaappi. Emme nyt kotona kukaan alkaa. Me lähdetään maistelemaan puolalaisia ruokia tuonne kaupungille. Katsotaan, mitä ottaa. Tämä on tuolla. Yes. Katsotaan, että onko tämä nyt joku...
Joo. No onhan tämä keittiö, mutta ei tätä nyt ehkä hyvin varustelluksi voi kutsua. Mutta vettä tulee hänestä varmaankin. Tai ehkä on syytä testata, tuleeko. No niin, siinähän se on. Kaikki mitä ihminen tarvitsee.